Kaikki. No niin, eli semmonen juttu, että tuota, mm, kotistudio rupeaa olemaan valmis, eli tässä on vierastilat. Tässä saa vieraat tulla käymään. Radiohaastattelunkin pääsee, jos haluaa. Rupeen ehkä vetämään omaa chattia tai jarppirariota. Ja tähän tulee kotistudio. Siihen tulee kotistudio. Hyvältä näyttää. Alright. Tuolta vedetään vähän piuhaa tonne. Kotistudio valmistuu ja siellä on vielä hyllytilaakin. Tämmöstä. Ja retronurkkauskin on täällä. Mulla on tämmönen Mega Drive, Sega Mega Drive. 15 peliä yhdessä. Täällä on Sonic ja Knuckles, Alex Kidd, Alien Storm, Altered Beast, Arrow Flash. Tässä on kaikenlaista. Tässä nyt vaikka otetaan Sonicki. Hetki.